Tere! Porukka on kysellyt, että miksi ei ole tullut videoita, niin tässä on nyt syy siihen, että miksi ei ole tullut videoita. No heippa! Mä tulin tänne kellarikerrokseen vääntään taustanauhaa. Syy siihen, että miksi juontaa juurensa tonne parin viikon päähän. Hain nimittäin tonne puolustusvoimille töihin, siis soittokuntaan. Ja siellä olikin semmonen homma, että siellä piti soittaa, koesoitossa siis, piti soittaa yksi virvelipiisi, yksi patapiisi ja yksi xylofonipiisi. Ja minähän en oo mitään xylofonia tai patoja soittanut koskaan. Ja mä oon nyt tässä viimeiset 2 viikkoa treenannut kuin pikkusikaa tuolla Kemin musiikkiopiston tiloissa. Kiitos heille sinne ja Remalle ennen kaikkea. Niin se mun koesoitto sitten siellä Rovaniemellä, niin se meni pikkusen persille sen xylofonin osalta, koska mä sitä reenasin vaan yksin ja se piti säestyksen kanssa soittaa, niin sitten kun mä putosin kärryiltä, niin sitten se oli niinku siinä. Niin tästä pikkusen viisastuneena, niin mä tulin tekemään taustanauhaa itselle, että mä voisin treenata sen taustanauhan kanssa. Että tämmönen pikkunen story. Jahka se tulee hakuun, niin mä pistän uudestaan sinne paperit vetämään ja yritän uudestaan, jos se menisi paremmin. Voisi mennä ne huonommin. Mutta pitää yrittää. Minä jatkan täällä Seppo Hovina leikkimistä ja seuraavaksi menemme jonnekin toisaalle. Silloin kun ulkona on 100 astetta lämmintä, niin silloin on hyvä lähteä reenaamaan. Ihana viileet. Tultiin musaopistolle. Nyt alkaa kauheat treenit. Hirveästi olisi kaikennäköisiä instrumentteja, mitä pitäisi ottaa haltuun. Vihaan tuota termiä. Nyt on taustanauhat mukana ja tuo on se. Se on se värkki. Nyt alkaa kovat meiningit. Tuo on toinen värkki, mikä pitäisi. Tää on mahtavaa. Yeah. Nyt aletaan hommi. Voi vittu. Perse.
Ja sitten vielä, että se saisi tasaiseksi. Ai että se on hyvä. Näin. Vittu! Ei vittu, tämä voi olla näin vaikea. Jansson! Tiistai treenipäivä. Päivämäärä taitaa olla jotain 24. Joo. Heinäkuu. Tänään tuli puhelua tuolta puolustusvoimilta. Kaveri kysyi, että onko tulossa torstaina koesoitto, että oon. Ja sitten se sanoi, että no älä tuu. Koesoitot on siirretty pikkusen reilulla kuukaudella eteenpäin. Elikkä nytten se koesoitto onkin 31. päivä elokuuta. Nyt jatkuu harjoitukset. Muutama kieka on tässä vetänyt näillä lävitte ja ei se kauhean hyvin meni. Eilen meni paremmin. Tänään on se paskapäivä sitten vissiin. Joo, lenkillä pitää alkaa käymään. Tässä olisi kuukausi aikaa tempassa Cooperin testistä 2300. Ei paha. No niin, lässy lää ja läpäti lää. Kello käy. Maanantai 27.8. Tuossa armoaikaa 4 päivää, joista 1 päivä menee töissä, että mä en pääse reenaamaan tänne, mutta virveli juttu reenaa sitten jossain muualla. Siinä on vielä vähän tekemistä. Reenit on ollut semmoista 4-5 tuntia noin suurin piirtein. Välillä on ollut semmoisia lyhkäisiä päiviä sillä, että joskus perjantaina, kun on ollut pikkusen myöhäisempi keikalle lähtö, niin mä oon käynyt silloin aamulla joku parisen tuntia pyörähtään tässä, soitellut läpi vaan biisit. Niin, oon tietenkin juoksemassa käynyt. Aika näyttää, riittääkö tämä työn tekeminen. Näin, se on se elokuun viimeinen päivä ja eiliset treenit en jaksanut kuvata, kaikki meni ihan päin persettä. Maanantaina kävin illalla lenkillä ja seuraavana päivänä tiistaina niin vasen polovi on niinku paskana. Juossaan vaikka polovi kainalossa, jos sinne asti päässään. Jos ei päässä sinne asti, niin sittenhän se on aivan sama. Mut joo, 9:30 alkas harjoitukset säästäjän kanssa. Meitä on 2 hakijaa siellä, niin meillä on varattu vartin verran kummallekin säästäjän kanssa aikaa treenata. 10 alkaa sitten suoraan koesoitto ja sitten ruokailun välissä, ja jos ne koesoitot menee läpi, niin sitten on haastattelut. Jos koesoitto ei mene läpi, niin mä voin lähteä vaikka suoraan kämpille. Sitten niiden haastattelujen jälkeen kello 14 olisi sitten jollain kentällä se Cooperi. Toivotaan, että tapahtuu hyvin. Kai sitä huonoa
huonoa tietenkään toivoisi. Soitot on soitettu. Ja periaatteessa se mikä tehtävissä on, niin se on tehty. Haastatteluun asti ainakin pääsin. Herra majuri sanoi, että hän kieltää sua juoksemasta, eli Cooperia en oo juossut tänään. Hän on nyt kotimatkalla, enkä tiedä vielä tulosta, pääsinkö vaiko enkä päässyt. En päässyt.